Tervetuloa ja Jumalan rauhaa kaikille. Tänään saamme yhdessä olla täällä Kurikan Vapaa-kirkolla paikan päällä lähetystyö Jumalan palveluksessa. Ja tervetuloa myös internetin välityksellä jälkikäteen mukaan tähän lähetys Jumalan palvelukseen. Tervetuloa Tiina-Maria Piiteriä, Emilia ja Olivia Haiham, meidän rakkaat lähetystyöntekijät, tänne meitä morjestamaan. Ihana juttu, kun olette täällä Kurikassa meidän kanssa. Rukoillaan alkuun ja pyydetään Jumalan siunausta tähän tilaisuuteen. Kiitos rakas Isä siitä, että saamme Jeesuksen nimessä tänään olla yhdessä koolla. Tahdomme kiittää siitä, että sinun pyhä henkesi vaikuttaa täällä meidän keskellämme. Niin paikan päällä täällä Kurikassa, kuin myös siellä kännyköiden, tablettien ja tietokoneiden äärellä, netin äärellä. Herra, kiitos siitä, että sinun henkesi voi synnyttää ja vahvistaa lähetysnäkyä ja lähetysrakkautta meidän itse kunkin sydämessä tämän tilaisuuden kautta. Herra, kiitos siitä, että saamme juhlia tänään Jeesusta Kristusta, joka on tuonut meille pelastuksen. Saamme iloita siitä, että mekin saamme olla mukana Jumalan suuressa missiossa, levittämässä Jumalan valtakuntaa eteenpäin. Kiitos siitä, Herra, että siunaat tänään laulut, puheet ja kaiken, mitä tulemme yhdessä tekemään. Kohtaa meitä, Jeesus. Aamen. Tänään meitä säestää Taija Latvala ja laulamme hengellisestä laulukirjasta vanhoja hyviä lähetysaiheisia lauluja. Ensimmäinen laulu on laulu 201. Mä tahdon riemuin laulaa. 201.
minulla on tuolla alavudella sellainen ihana mummu, Alli Kuljuja. Hän on saanut Jumalalta armolahjan tehdä hengellisiä runoja. Ja nuo hengelliset runot, joita Alli on saanut Jumalalta, ne on tosi rohkaisevia ja virvoittavia. Ja haluankin lukea yhden Allin uuden runon tähän meille rohkaisuksi. Tämä on 28. päivä lokakuuta tänä vuonna Alli saanut Jumalalta tämän runon. Tänään saat elää armosta, iloita pyhän Herramme voitosta. Meille armo on annettu, Kristuksen työn kautta olen lunastettu. Meissä Kristus kirkastuu, kun sydän ja mieli avautuu. Se saa mun toimimaan, lähimmäistäni palvelemaan. Ihmeinen yhteys uskovien, olemme seurakunta Kristuksen. Hengen yhteys meitä yhdistää, katso ettei paikkasi tyhjäksi jää. Kristuksen tuntemisen tuoksuna olet elämässäsi valona. Herramme on rikas antaja, sinäkin sait paljon lahjoja. Anna Herran käyttöön jalat kätesi, anna ehyesti koko sydämesi. Ei hän halpa sulle lie Kristuksen askelien tie. Kerran Kristuksen morsian saa perintöosan niin ihanan. Sitä kohti kurkoitan ja Jeesustani aina rakastan. Siunaten Alli Kulju. Ja terveisiä sinne rakkaalle Alli mummulle alavudelle, jos katselet tätä kokousta joskus tulevaisuuden humussa. Ja kiitos tuosta runosta. Seuraavaksi keräämme kolehdin ja laulamme yhdessä 216 hengellisestä laulukirjasta maailman ääriin. Eli vapaaehtoinen rahalahja Jumalan valtakunnan työlle ja kolehtilaulu 216, jonka jälkeen sitten meidän Haihamin perhe saa ottaa tilaisuuden haltuunsa melkein loppuun asti. Yes.
No niin, täällä me nyt ollaan viimein koko perheenä. Minä olen täällä useammankin kerran käynyt, mutta tytöt ei ole, koska me oltiin kyllä siellä lasten leiripäivässä heinäkuussa. Et sen takia tuntuu ihan tutulta olla täällä. Te olette nähneet meidät tuolta kuvista, mutta lapset kasvaa. Joten ketä meillä nyt täällä oikein on? Minähän olen siis Tiina-Mari. Minä olen Emilia ja mä olen 9. Ja mä olen Olivia ja mä olen 7. Ja olen Petri. Millä nimellä vaan mennään. Mutta me ollaan nyt se Haijamin perhe sitten. Kenen puolesta te uskoisesti rukoilette, kenen kanssa työtä teette. Lapset ovat täyttäneet velvollisuutensa ja saavat lähteä ylös. Eli me oltiin täällä eilen jo nuorten illassa ja siellä me puhuttiin nuorten ja vähän vanhempienkin ihmisten kanssa unelmista ja siitä, että miten me eletään lähellä Jumalaa, niin hän antaa meille hänen unelmiaan. Ja me uskotaan siihen, että te olette vuosien varrella unelmoinut yhdessä meidän kanssa. Ja te olette nähnyt vaivaasi, että se meidän yhteinen näky on saanut toteutua. Ja Jumalahan on ollut uskollinen. Et me ollaan oltu nyt koko aikassa lähetystyössä kohta 11 vuotta perheenä. Ja ensinhän me aloitettiin tuolla Australiassa aboriginaalien parissa. Me oltiin siellä se 7 vuotta työssä. Ja siellä me tehtiin mediatyötä, jotta Jumalan sana saisi saavuttaa näiden luku- ja kirjoitustaidottomien aboriginaalien sydämet. Ja siellä me opittiin erityisesti se, että Jumala on antanut meille itse kullekin ihan hurjan paljon jotain semmoista, mitä me voidaan jakaa eteenpäin, millä me voidaan siunata muita ihmisiä. Ja se on niin kuin se rohkaisu, millä me halutaan teitä tänäänkin rohkaista, että katsokaa, mitä Jumala on antanut teille. Ja käyttäkää sitä siunataksenne ihmisiä, jotka hän on antanut teidän lähipiiriin. Ja teidän rukousten kautta siellä sai ihmisiä tulla uskoon ja ihmisiä kastettiin. Eli Jumala teki siellä työtään. Ja sieltähän me siirryttiin sitten Kaanaan, missä me ollaan, tai oltiin nyt viimeiset sitten 3 vuotta. Ja siellä me rohkaistiin niitä paikallisia uskovia löytämään oma paikkansa ja ottamaan oma paikkansa maailmanlaajuisessa lähetystyössä. Ja saatiin myös olla lähettämässä afrikkalaisia pitkäaikaiseen lähetystyöhön sen oman maansa rajojen ulkopuolelle. Ja seuraavaksi kun me etenemme täällä kuvissa eteenpäin, can we go to the next one? Täällä näkyy paljon näitä ihmisiä, kenen kanssa me saatiin sitä työtä teidän kanssa tehdä. Ja tehän olette siis ne meidän rukouskirjeet lukenut, te olette hyvin meidän työstä perillä, mä tiedän sen. Sen takia mä en tänään halua kerrata teille ja tehdä semmoista tilannetyöraporttia. Ja sehän on niin, että jos te haluatte vielä enemmän tietää, niin tulkaa toki juttu sille kokouksen jälkeen. Ja ottakaa yhteystiedot, jos meidän rukouskirje ei teille vielä henkilökohtaisesti tule. Mä tiedän monet teistä on esimerkiksi meidän WhatsApp-ryhmässä, joka on meidän esirukousryhmä. Ja te olette todella uskollisesti niin kuin pitänyt meidän asioita, tuonut niitä Jumalan eteen. Että täällä on semmoinen niin kuin valtava lähetysrakkaus, mutta myös Haijamin perheen rakkaus huokuu tästä seurakunnasta. Että se on ollut ihan niin kuin tosi kantava voima. Mutta se on myös se syy, miksi mä nyt tänään teet tämmöistä työselostusta tässä. Eli seuraavaksi, can we go to the next one please? Eli seuraavaksi me ollaan sitten tammikuun 11. päivä lähdössä tuonne Uuteen-Seelantiin. Ja siellä me ollaan sitten varustamassa ja kouluttamassa tulevia lähetystyöntekijöitä. Ei vaan uusseelantilaisia, vaan ympäri maailmaa sinne tulee ihmisiä valmistautumaan pitkäaikaiseen lähetystyöhön. Ja tämä on se paikka, missä minä itse kouluttauduin 16 vuotta sitten. Peter myös kouluttautui ja siellä me tapasimme toisemme. Ja silloin Jumala antoi meidän sisälle se unelman, että jonain päivänä ehkä, kun me ei itse voida olla enää siellä niin sanotusti eturintamassa lähetyskentällä, niin me voitaisiin olla varustamassa ja lähettämässä muita, niitä nuorempia sukupolvia. Eli meidän unelma toteutuu tässä nyt uuden työkauden kynnyksellä. Ja me halutaan nyt ennen tätä saarnaa niin näyttää yksi video, joka kertoo ihan yleisesti lähetystyöstä. Tämä on ihan yleinen lähetysvideo, jotta se muistuttaa meitä siitä, että Jumala tekee työtään maailmassa. Että me muistettaisiin se, että missä me ollaan oikein mukana hänen suuressa suunnitelmassaan. Että teistä voi tuntua aika pieneltä, mitä te teette Kurikassa tai teidän omilla paikkakunnillanne siellä. Tai voi tuntua aika pieneltä teidän osuus siinä, mitä me ollaan tekemässä. Ja kyllähän me koetaan itsemme pieniksi, kun me olemme tuolla maailmalla.
Mutta se, että kun me muistettaisiin, miten suuressa Jumalan jutussa me ollaan mukana, niin se antaisi meille niin kun lisäisi sitä meidän uskoa, mutta myös sitä meidän näkökykyä ja visiota siitä, että hei, me oikeasti tehdään jotain tosi merkittävää. Meillä on oma tärkeä paikkamme ja roolimme ja meidän ei kannata sitä laimin lyödä. Eli se ei ole sattuma, että itse kukin meistä on elossa juuri nyt. Ei ole sattuma, että itse kukin meistä asuu just siellä, missä me asutaan juuri nyt. Et Jumala on asettanut teidät just tälle paikalle tarkoitusta varten. Katsotaan tämä seuraava video. Kukoilla. Mä Jumala kiitän siitä etuoikeudesta, että me saadaan olla mukana sun työssä. Ja niin kuin tuossa videossa lopuksi sanottiin, että kuka nousisi ja puolustaisi ja pitäisi niiden saavuttamattomien kansojen puolta? Kuka puhuisi heidän puolestaan? Kuka toisi Jumala heitä sinun eteesi, kun he eivät itse itseään sinun luokse tuo? Ja mä kiitän Jumala siitä, että sä oot antanut meille itse kullekin sen paikan siinä muurin aukossa. Ja sä oot pyytänyt, että me oltais niitä esirukoilijoita ja me oltais niitä rukoustaistelijoita. Ja mä kiitän Jumala siitä mahdollisuudesta, miten me ollaan saatu yhdessä tehdä työtä niin aboriginaaleen kuin siellä Pariisissa kuin siellä Kaanassakin. Ja me rukoillaan, että se työ saisi jatkua, niin kuin se jatkuukin. Että sieltä Kaanasta saisi evankeliumi levitä niihin lähikansoihin ja lähimaihin, mutta kaikkialle maailmaan. Ja me rukoillaan Jumala, että sä siunaisit sen meidän tulevan työkauden siellä Uudessa-Seelannissa. Että me saataisiin olla siellä varustamassa ja lähettämässä ihmisiä saavuttamattomiin kansaryhmiin. Jotta todella heilläkin olisi oikeus, Jumala, oppia tuntemaan sinut, elävä Jumala. Ja jotta sinä saisit sen kaiken ylistyksen ja kunnian, mikä Jumala sinulle kuuluu kaikista kansaryhmistä, kaikkialta maailmasta. Ja mä pyydän Jumala, että tämmöisetkin faktat, mitä me kuullaan, että ne jäis meidän mieliin. Ja sä jatkaisit sun puhetta meille tämän kokouksenkin jälkeen, ihan vain jo tilastojen ja faktojen perusteella. Että me ei vaan niinku kuunneltaisi niitä ja ajateltaisi, että no mehän toi tiedetään. Vaan että se voisi olla, Jumala, sinun puhettasi meille. Ja että se vaatisi meitä reagoimaan ja tekemään jotain. Oli se sitten rukousta vai mikä on se tehtävä, Jumala, mikä sä oot itse kullekin meille antanut. Jotta saavuttamattomat kansat voisi todella tulla saavutetuiksi. Me kiitetään Jumala siitä, että sä oot täällä tänäänkin meidän keskellä ja Pyhä Henkes kautta. Me pyydetään, että sä puhut nyt tämän sun sanas kautta ja mitä Peterillä on meille tänä päivänä, tälle päivälle varattuna. Avaa sä meidän sydämet ja auta meitä keskittymään. Aamen. I just want to say thank you again for journeying with us. Mä haluan kiittää teitä siitä, miten te olette tehnyt tätä matkaa yhdessä meidän kanssa. You've seen our stories and prayed for us. Te olette nähnyt ja kuullut meidän tarinoita, te olette rukoillut meidän puolesta. But we can't thank you enough. Eikä me voida teitä tarpeeksi kiittää siitä teidän panoksesta. I want to start with two stories today. Ja mä haluan aloittaa kertomalla kaksi tosi tapahtumaa. In 1969. Vuonna 1969. Long time ago. Pitkä aika sitten. Two people from New Zealand met in Ghana as singles. Kaksi tämmöistä sinkkulähettiä tapasivat Ghanassa. He olivat uusseelantilaisia. And they got married in Ghana. He menivät naimisiin siellä Ghanassa. And until this day. Ja ihan tähän päivään asti. They have continued to serve the Ghanaian people. He ovat jatkaneet näiden kaanalaisten palvelemista. For more than 50 years. He ovat tehneet tämän yli 50 vuotta. And they are now 80 years old. Ja nyt he ovat 80-vuotiaita. And he is still serving the Ghanaian people. Ja he yhä palvelevat kaanalaisia. Their heart has been for training and mentoring leaders. Ja heidän sydämensä palaa sille, että he kouluttavat ja mentoroivat johtajia. So that they can reach the unreached people groups within Africa. Jotta he voisivat saavuttaa nämä saavuttamattomat kansat Afrikassa. This 80-year-old man is so passionate about the Great Commission. Ja tämä 80-vuotias mies henkilö on niin intohimoinen lähetyskäskyn ja lähetyskutsun suhteen. He said to me he wants to die serving the Lord. Ja hän sanoi mulle, että hän haluaa kuolla palvellen Jumalaa.
and encouraging the younger generation to serve the Lord. Ja hän haluaa rohkaista nuorempia sukupolvia palvelemaan Jumalaa. Second story. Ja tämä toinen kertomus. One man from Tonga. Oli yksi mies Tongan saarelta. He had a passion in his heart to serve the Lord as a mission pilot. Ja hän halusi palvella Jumalaa olemalla lähetyslentäjä. And he worked very hard to get the qualifications. Ja hän teki paljon töitä, että hän sai sen vaadittavat pääsyvaatimukset, että hänestä tulisi lähetyslentäjä. And those qualifications were demanding and challenging for him. Ja se, että hän sai sen pätevyyden, niin se vaati paljon työtä. Eventually he got through and is accepted as a mission pilot. Ja lopulta hänet hyväksyttiin ja hänestä tuli lähetyslentäjä. And he was serving the Aboriginal people too. Ja hän palveli näitä Australian aboriginaaleja. He went to a small community. Hän meni pienen semmoisen yhteisön siellä. And he was flying teachers and medical workers. Ja hän lensi siellä opettajia ja lääkäreitä. Pastors. Pastoreita. And after 2 months. Ja 2 kuukautta siellä oltuaan. He got sick. Hän sairastui. And he was diagnosed with a very well developed cancer. Ja diagnosoitiin, että hänellä on pitkälle levinnyt syöpä. He could no longer do his job. Ja hän ei voinut enää jatkaa sitä palvelemistaan siellä. And within 2 months he had died. Ja 2 kuukauden sisällä hän sitten kuoli. Why do I start with these 2 stories? Miksi mä aloitan näillä 2 kertomuksella? Because story 1, the old couple, we need more people like them. Tämä ensimmäinen tarina, tämä vanha pariskunta, me tarvitaan enemmän heidän kaltaisiaan ihmisiä. People who are committed to God's mission. Me tarvitaan ihmisiä, jotka on tosissaan sitoutuneita Jumalan missioon. So my question for all of us is, ja mun kysymykseni meille kaikille on, are we one of those committed people? Ollaanko me tällaisia sitoutuneita ihmisiä? Until the last breath of our life. Ihan meidän elämän loppuun asti. Story number 2. Ja tämä toinen kertomus. It's hard to accept this story. No, on vaikea ehkä hyväksyä tätä kertomusta. Because why has someone put all their time, money and energy into a dream to be cut short? Et miten ihmeessä, kun joku laittaa kaiken aikaisia resurssinsa ja elämänsä tämän unelman tavoittelemiseen ja sitten se loppuukin noin lyhyen ja kesken. It doesn't make sense. Ei siinä ole oikein meidän mielestä järkeä. But I want to tell you the other side of this story. Mutta mä haluan kertoa toisen puolen tätä samaa tarinaa. He was only in community for 2 months. Hän oli siinä aboriginaaliyhteydessä vain 2 kuukauden ajan. But the way he touched their life. Mutta se tapa, miten hän pystyi koskettamaan niiden aboriginaalien elämää siellä. The way he loved them. Se, miten hän rakasti niitä ihmisiä. The way he desired to know them. Ja miten hän kaipasi, että hän halusi tutustua ja oppia tuntea ihmiset. They honored him. He kunnioittivat tätä lähetystyöntekijää. By naming a whole community after him. Niin paljon, että he nimesivät sen asuinyhteisönsä tämän miehen mukaan. And they still talk about him today. Ja he yhä tänäänkin puhuvat tästä henkilöstä. So God has given us breath and life. Jumala on antanut meille elämän. To live out the dreams that are within inside of us. Jotta me elettäisiin todeksi niitä unelmia, joita hän on antanut meidän sisälle. And like this man, we do not know what tomorrow brings. Ja niin kuin tämän miehen kohdalla kävi, me ei tiedetä, mitä huominen tuo tullessaan. But today, mutta tänään, we can love. Me voidaan rakastaa. Today. Tänään. 2 missionaries. 2 lähetystyöntekijää. We have one life that soon will pass. Only what's done for God will last. Meillä on vain 1 elämä ja pian se on ohi. Vain se, mitä me tehdään Jumalalle, tulee kestämään. These were the words of a missionary called C.T. Studd. Nämä on lähetystyöntekijä C.T. Studdin sanoja. He served in China, India and Africa. Hän palveli Kiinassa, Intiassa ja Afrikassa. He was a radical man. Hän oli hyvin radikaali mies. And he had radical methods of mission. Hän oli hyvin radikaalit metodit. But his motto was this. Mutta hänen mottonsa oli tämä. If Jesus Christ is God and died for me, then no sacrifice can be too great for me to make for him. Jos Jeesus Kristus on Jumala ja hän kuoli minun puolestani, mikään uhraus, mitä teen hänen vuokseen, ei voi olla minulle liian suuri. This man became the founder of the mission that we are serving with now, WEC International. Ja tämä mies, hän perusti lähetysjärjestön, minkä leivissä mekin palvelemme, eli WEC-lähetysjärjestö. Another, the second missionary. Ja toinen lähetystyöntekijä.
inside of Nicholas Zinzendorf's heart, something was stirring. Nicholas Zinzendorfin sydämen sisällä oli jonkunlainen palo. He was a young man at university. Hän oli nuori mies yliopistossa. And they gathered together as a group. Ja hän keräsi ympärilleen ihmisiä, and they said, none of us lives for himself. Ja he sanoivat, että kukaan meistä ei elä itselleen. So their focus was prayer. Joten he keskittyvät rukoilemaan. Fellowship. Ja pitämään yhteyttä yllä. And evangelism. Ja evankelioimaan. And this was the beginning of a movement called the Moravian Movement. Ja tästähän alkoi tämä moravialainen veljeskunta. And eventually this movement saw the longest prayer chain in history, 100 years. Ja moravialaisesta heihän kuuluu, ja tästähän alkoi se historian pisin yhtäjaksoinen rukousketju, joka kesti itse 100 vuotta. But they weren't just enthusiastic in words. He eivät olleet vain niin kuin innokkaita näiden puheitten tasolla. They lived out in action. He myös toimivat. And many, many missionaries were eventually sent around the world from this movement. Ja tästä veljeskunnasta lähti hyvin paljon. He lähettivät tuhansia lähetystyöntekijöitä ympäri maailmaa. So what do these two stories and these two missionaries have in common? No mitä yhteistä on näillä kahdella kertomuksella, näillä kahdella lähetystyöntekijällä? Yeah, partnership with God and his mission is critically important. Kumppanuus Jumalan kanssa ja hänen missiossa mukana oleminen on äärimmäisen tärkeää. We've all heard the Great Commission. Me ollaan kaikki kuultu lähetyskäsky. And we've been given instructions on how to disciple nations. Ja meille on siinä annettu ne ohjeet, miten opetus lapseuttaa kansakuntia. And we have the promise that God will always be with us. Ja meillä on siinä se lupaus, että Jumala tulee aina olemaan meidän kanssa. And many Christians would say, yeah, we believe in the Great Commission. Ja monet kristityt sanoo, että no niin, kyllä me uskotaan tähän lähetyskäskyyn. But also some would say, I have no idea what it is. Mutta jotkut myös myöntää, että mulla ei mitään hajuakaan, mitä se oikein tarkoittaa. And those who believe in the Great Commission would probably say, we should all be involved. Ja ne, jotka uskoo tähän lähetyskäskyyn ja sen tärkeyteen, niin varmaan myös sanovat, että no, meidän pitäisi kaikkien olla mukana sen toteuttamisessa. If this is the case, niin jos näin on, why, when we saw in the video, there is still so much need. Kuten me nähtiin siinä videolla, niin mitä vielä voi olla niin paljon tarvetta ympäri maailmaa? I think the global church is doing a great job at reaching the reached. Globaalisti seurakunta kyllä pitää huolen siitä, että me saavutetaan jo saavutettuja. But I think globally we have retreated, we have backed away. Mutta maailmanlaajuisesti me ollaan vetäydytty tai perännytty. We see in Acts chapter 1 verse 8. Apostolien tekoja luvussa 1 ja kesä 8. That we will receive power. Siellä luvataan, että me saadaan voima. And we will be witnesses. Kun Pyhä Henki tulee teihin ja me ollaan sitten todistajia. So the Great Commission was given to the early church. Se lähetyskäsky, sehän annettiin alkuseurakunnalle. And this early church probably didn't understand that this was a global commission. Ja heillä ei varmaan ollut mitään ymmärrystä siitä, että on kyse maailmanlaajuista lähetyksestä. But today it's still the same mission. Mutta edelleen tänä päivänä on kyse ihan samasta lähetyksestä. David Platt says, global missions is primarily the job of every local church. David Platt on sanonut, että maailmanlaajuinen lähetystyö on ensisijaisesti jokaisen paikallisseurakunnan tehtävä. Every local church. Jokaisen paikallisseurakunnan. And John Stott says, we must be global Christians with global vision because our God is a global God. Ja John Stott on sanonut, että meidän pitää olla globaaleja kristittyjä, joilla on globaali näky, maailmanlaajuinen näky, koska meidän Jumalamme on globaali Jumala. Everything's global in God's kingdom. Jumalan valtakunnassa kaikki on maailmanlaajuista. So our prayer for all local churches. Eli meidän rukous kaikille paikallisseurakunnille on. Is that our heart will still beat for the unreached. Että meidän sydän yhä sykkii saavuttamattomia kansoja kohtaan. Even the unbelievers in our families, in our cities, in our country. Ja niitä uskomattomia kohtaan meidän omissa perheissä ja meidän kaupungissa ja meidän maassamme. Matthew 24 verse 14.
Matteuksen evankeliumi luku 24 ja 14. Siellä sanotaan, että tämän valtakunnan evankeliumi julistetaan kaikkialle maailmaan, kaikille kansoille todistukseksi ja sitten tulee loppu. So we see from reading this that the job is not done. Ja kun me luetaan tämä, niin mehän nähdään, että tämä työ ei ole vielä loppuun saatettu. In fact, it's far from being completed. Tosi asiahan on, että vielä on paljon tehtävää. But we do hear wonderful testimonies of the gospel finding its place in many nations. Mutta samanaikaisesti mehän kuullaan upeita todistuksia ympäri maailmaa, kuinka evankeliumi murtautuu siellä läpi. In Asia. Aasiassa, Africa, Afrikassa, Middle East, Lähi-idässä, Latin America, Latinalaisessa Amerikassa, every corner of this globe. Kaikkialla maailman kulmilla. The word nations in English is used often. Tämä sana, käsite, kansakunta, niin sitähän käytetään hyvin paljon. But it often refers to people groups. Ja se tarkoittaa ihmisryhmiä. So to reach all the nations or to reach all the peoples. Jotta me voitais tavoittaa kaikki kansaryhmät tai ihmisryhmät. The global church needs to be well functioning. Me tarvitaan sitä, että maailmanlaajuisesti meidän seurakunnat on toimivia seurakuntia. We need to be unified. Meillä pitää olla yhteys. We need to be focused. Ja meidän pitää olla keskittynyt siihen meidän tehtävään. And we need to be full of faith. Ja meidän pitää olla täynnä uskoa. In Acts chapter 13 we see the people worshiping the Lord. Apostolien tekojen luvussa 13 siellä kerrotaan kuinka ihmiset siellä opetuslapset he ylistävät Jumalaa. And so the Holy Spirit set apart for work Barnabas and Saul. Joten silloin Pyhä Henki sanoi, että erottakaa Barnabas ja Saul minun työhöni. And the church they placed their hands on them and blessed them and sent them off. Ja seurakunta laski käteensä heidän ylleen ja siunasi heidät ja lähetti heidät eteenpäin. The most encouraging thing about this is that the Holy Spirit was working with ordinary people. Ja kaikista rohkaisevinta tässä mielestäni on se, että Pyhä Henki toimi tavallisten ihmisten kautta. And because of working with ordinary people. Ja koska Pyhä Henki toimi tavallisten ihmisten kautta. The gospel spread globally. Evankeliumi levisi maailmanlaajuisesti. And today we are here because of ordinary people with an extraordinary God. Sen takia me itse kukin ollaan täällä tänään, koska me ollaan tavallisia ihmisiä, joilla on epätavallinen Jumala. You know, every corner of this globe there is a church. Kaikkialla nykyään on seurakuntarakennuksia. But it doesn't always mean that it's a missional church. Mutta se ei aina tarkoita, että ne seurakunnat on missionaalisia seurakuntia. So how can we identify a missional church? Ja miten voidaan tunnistaa lähetyshenkinen seurakunta, missionaalinen seurakunta? It's just a few ideas. No, tässä on ihan muutama esimerkki. That you will find in a missional church that there is a vision that includes all nations. Missionaalinen seurakunta, niin siellä kannetaan näkyä, joka käsittää kaikki kansat. And there's a conviction in everybody's heart that everyone needs to hear the gospel. Ja siellä on vahva ymmärrys siitä, että kaikkien tulee kuulla evankeliumi. In a missional church you might find leadership that has heart for the nations. Ja missionaalisessa seurakunnassa johtajilla on näky ja sydän kansakuntia kohtaan. In a missional church you might find statistics on how many people are not coming in, but how many people are going out. Eli missionaalisessa seurakunnassa ei keskittä vain siihen, että kuinka paljon seurakunnan oma jäsenmäärä kasvaa, vaan myös se, että kuinka paljon sieltä lähetetään ulospäin. Messages from the pulpit are encouraging people to find their role. Ja seurakunnan saarnoissa ja näissä opetuksissa keskittää siihen, että seurakuntalaiset voisivat löytää oman paikkansa ja roolinsa. Missional church, there's often awareness of missions that happens. Ja missionaalisessa seurakunnassa on paljon lähetystietoutta ja ymmärrystä siitä, mitä tapahtuu maailmanlaajuisesti, mitä Jumala tekee. Also there is opportunities for members of the church to be involved. Ja näissä seurakunnissa on myös annetaan mahdollisuuksia seurakuntalaisille olla mukana ja tehdä työtä. And of course I leave this one to last. Ja totta kai viimeinen. But budget and finances are made available for missions. Että missionaalisessa seurakunnissa annetaan myös varoja lähetystyöhön. But the misunderstanding often is that missions in church is just about giving money.
Mutta usein se tämmöinen väärinkäsitys on, että lähetys tarkoittaa vain sitä, että annetaan rahaa lähetystyölle. But it's a lot more than this. Mutta kyse on paljon suuremmasta asiasta. We all own this. I think we've lost a little bit of a connection to the church. I mean the global church. Mä uskon, että yleisesti me kaikki ihmiset, niin me ollaan vähän, meiltä on hukkunut vähän se meidän yhteys seurakuntaan, tai kadonnut se meidän yhteys seurakuntaan. I think even my age has lost a connection to the Bible. Ja mun ikäiset ihmiset, heiltä on myös kadonnut se yhteys Raamattuun. And lost a connection of relationship with Jesus. Ja kadonnut se yhteys Jeesuksen kanssa. So how do we restore this broken connection to God? Eli miten me voidaan palauttaa tää tämmönen kadonnut yhteys? We need to pray for fresh revelation. Meidän täytyy todella rukoilla tuoretta ilmestystä. Fresh understanding of what God is doing in this day. Ja tuoretta ymmärrystä siitä, että mitä Jumala tekee juuri tällä hetkellä tänä päivänä. When I was 14 years old. Kun mä olin 14-vuotias. I said to my church. Mä sanoin mun seurakunnassa. I want to be a missionary. Mä haluan olla lähetystyöntekijä. So they listened to me. Ja he kuuntelivat minua. They encouraged me. He rohkaisivat minua. And they believed with me for many years. Ja he uskoivat mun kanssa monen vuoden ajan. And when we were 28 years old. Ja sitten kun me oltiin 28-vuotiaita. The church was ready to send us. Niin seurakunta oli valmis lähettämään meidät. With prayer. Rukouksin. Resources. Ja kaiken avun ja tuen avulla. So it was a journey. Eli se oli matka yhdessä. And God desires to receive worship from all tribes. Ja Jumalan unelmahan on se, että hän saisi palvontaa, ylistystä ja kunnioitusta kaikista kansanheimoista. This is the theme of the Bible. Ja tämä on se Raamatun läpikulkeva teema. Throughout all the 66 books. Kaikkeen Raamatun 66 kirjan läpi. God desires to fill this earth with his glory. Käy se kaikissa näissä kirjoissa on ilmiselvänä se, että Jumala haluaa täyttää tämän maan hänen kunniallaan. And his theme and his plan always includes us. Ja hänen suunnitelmansa tämä teema aina pitää sisällään meidät. Yes, we can read a lot of information. Me voidaan lukea paljon informaatiota. We can look at a lot of statistics. Me voidaan katsoa paljon tilastoja. But we must let the word of God come deep into our hearts. Mutta meidän pitää antaa sen Jumalan sanan todella painua syvälle meidän sydämiin. And change us. Ja muuttaa meitä. You know, there's more than 1,600 verses in the Bible that talk about his glory. Raamatussa on yli 1,600 jaetta, jotka puhuu Jumalan kunniasta. It's incredible to think about that. Ja on uskomatonta edes ajatella sitä. Psalm 46 verse 10. Psalmi 46, jakeessa 11 sanotaan. Say, be still. Tyyntykää. And know that I am God. Tietäkää, että minä olen Jumala. I will be exalted among the nations. Minä tulen olemaan ylistetty kansojen keskuudessa. I will be exalted in the earth. Minä tulen olemaan ylistetty koko maailmassa. Tähän tulkki sanoi sen, että Miika pohtii, luken sieltä Raamatusta, noinko se meni. Minä käänsin tuosta englanninkielisestä, koska se suomenkielinen käännös on aika erilainen. Niin, tämä oli vapaa suomennoksen. Ja pastori nyt rauhoittuu. Pastori voi tietysti tämän sitten alkukielistä tulkita kohta, mutta sorry, you can keep going. Anyway, it's a good thought to just stop. Tämä on tosi hyvä ajatus, mihin kannattaa pysähtyä. And know who we serve. Meidän tulee tietää, ketä me palvellaan. Because it's all about him. Koska tässä kaikessa on kyse hänestä ja hänen kunniastaan. It's all about his glory among the nations. Hänen kunniastaan maailman kansojen keskuudessa. We know about Abraham. Me tiedetään Abrahamista. In Genesis 12. Ensimmäisen Mooseksen kirjan luvussa 12. Go from your country. Häntä kutsutti, että lähde siitä omasta maastasi. And I will bless you. Ja mä seunaan sinua, Jumala lupasi. I will make your name great. Ja mä teen sun nimesi suureksi. And all peoples on earth will be blessed through you. Ja kaikki maailman kansat tulee siunatuiksi sinun kauttasi. We know about Moses. Me tiedetään Mooseksesta. In Exodus 9 verse 16. Siellä on toinen Mooseksen kirjaluvussa 9. He says, I've raised you Moses for this purpose.
Jumala sanoo, että mä olen säästänyt sinut tätä varten. That I might show my power or my glory. Jotta voisin näyttää sinulle mun voimani ja kunniani. In all the earth. Ja että mun nimeä julistaisi kaikkialla maailmassa. We know the mission of Jesus. Me tiedetään Jeesuksen tehtävä. And Luke 4 verse 18. Luukkaan evankeliumin luvussa 4. To proclaim the good news. Julistaa hyvää sanomaa. To proclaim freedom. Julistaa vapautusta. To set the oppressed free. Ja päästään sorretut vapauteen. And Jesus says, as you've sent me into the world. Ja Jeesus sanoo hänen seuraajille, että niin kuin sinä lähetit minut maailmaan, Jumala. I have sent them into the world. Niin minä olen lähettänyt teidät. This is was Jesus's mission. Tämä oli Jumalan Jeesuksen missio. And it's our mission. Ja se on meidän missio. Revelation 5 verse 9. Ilmestyskirjan luvussa 5 jakeessa 9 ja 10. Sanotaan, että he lauloivat uuden laulun. Sinä olet arvollinen ottamaan kirjan ja avaamaan sen sinetit, sillä sinut on teurastettu. Olet verelläsi ostanut Jumalalle ihmisiä kaikista heimoista, kaikista kielistä, kansoista ja maista. Olet tehnyt heistä kuningassuvun, meidän Jumalamme pappeja. He tulevat hallitsemaan maan päällä. Ja ilmestyskirjan luvussa 7 jakeessa 9 sanotaan. Tämän jälkeen näin suuren kansanjoukon, niin suuren, ettei kukaan kyennyt sitä laskemaan. Siinä oli ihmisiä kaikista maista, kaikista kansoista ja heimoista, ja he puhuivat kaikkia kieliä. He seisoivat valtaistuimen ja karitsan edessä yllään valkeat vaatteet ja kädessään palmunoksa. Jesus was slain for all tribes. Jeesus teurastettiin kaikkien kansanheimen puolesta. For all peoples. Kaikkien ihmisryhmien puolesta. And one day. Ja eräänä päivänä. We will be together in heaven. Me tullaan olemaan yhdessä taivaassa. And there'll be a great multitude. Ja siellä tulee olemaan suuri kansanjoukko. From every nation. Kaikista kansanheimoista. Every tribe. Kaikista heimoista. Every people. Kaikista kansanryhmistä. Every language. Ja kaikista kieliryhmistä. Before the holy God. Pyhän Jumala edessä. This is God's mission. Ja tämä on se Jumalan missio. That we would be one. Että me oltaisiin yhtä siellä hänen edessä. There's only a few verses from the Bible, but you can read from Genesis to Revelation and see the same thing. Nostin tässä vain ihan muutaman jakeen Raamatusta esille, mutta voisit lukea koko Raamattu alusta loppuun asti ja näet sen saman teeman toistuvan siellä jatkuvasti. Mission is from the heart of God. Lähetys, missio tulee Jumalan sydämeltä. It's not something that we have decided. Ei se ole jotain sellaista, mitä me ihmiset ollaan päätetty tehdä. It's his nature. Se on hänen olemuksensa ja luonteensa. And Pastor John Piper says this. Ja pastori John Piper sanoo näin. The way a believer sees their role in relation to the world mission will depend on their view of God and their view of man. Se, miten Jeesuksen seuraaja näkee oman roolinsa maailmanlaajuisessa lähetystyössä, riippuu siitä, miten hän ymmärtää Jumalan katsovan maailmaa ja sen ihmisiä, ja miten tämä uskova itse ymmärtää ihmisen aseman Jumalan edessä ja ihmisen roolin hänen suunnitelmiensa täyttymisessä. So, if we're confused about our role in his mission. Jos meitä hämmentää, että no mikä se meidän rooli on tässä Jumalan suuressa missiossa. Maybe we simply need to get on our knees. Ehkä meidän pitää yksinkertaisesti mennä polvillemme. And say God. Ja sanoa, että Jumala. Reveal your heart to me. Ilmaise sä sun sydämessä minulle. Show me what I need to do. Näytä mulle se, mitä sä haluat mun tekevän. Because I need fresh vision. Koska mä tarvin uutta ja tuoretta näkyä sinulta. So what else can we do other than get on our knees and pray? Mitä muuta me voidaan tehdä kuin mennä polvillemme? Because prayer is the foundation of our faith. Rukoushan on kaiken perusta. But we should truly, truly pray. Meidän tulisi todella rukoilla. Not just pray for our own immediate needs. Ei vaan meidän omien akuuttien tarpeiden puolesta.
but our prayer life must be deeply rooted with praying for other nations, for other peoples. Mutta meidän rukouselämässä siinä täytyy olla se, että me rukoillaan oikeasti muiden kansojen ja muiden kansanryhmien puolesta maailmanlaajuisesti. We were amazed at the young people in Ghana. Me oltiin ihan hämmentyneitä, hämmästyneitä niiden nuorten aikuisten kanssa siellä Ghanassa. They would have a prayer meeting. Heillä oli rukouskokouksia. But they would pray all night. Mutta ne rukoili koko yön yli. On a Saturday night. Lauantaisin. I saw 200 young people praying online all night. Ja mä näin, että netin välityksellä 200 nuorta ihmistä rukoilee koko yön yli siellä. Not for their own needs. He rukoilevat omien tarpeidensa puolesta. But for unreached people that he rukoilevat saavuttamattomien kansanryhmien puolesta. They've never met before. Joita he eivät koskaan edes tavanneet. Even in New Zealand, my country, I would never see anything like that. Edes mun omassa kotimaassa Uudessa-Seelannassa mä en koskaan tulisi näkemään mitään sellaista. So let's keep praying. Jatketaan rukousta. But dig deeper. Mutta yrittää mennä yhä syvemmälle siihen. And believe with more faith. Ja uskotaan yhä enemmällä uskolla. We can continue to give. Ja me voidaan jatkaa sitä antamista. And it's not just finance. Ei ole kyse vaan tästä taloudesta. We can give our talents. Me voidaan antaa meidän lahjoja. Our gifts. Mitä kykyjä Jumala on meille antanut. Because God has called all types of specialists. Koska Jumala on pyytänyt ja kutsunut kaikenlaisia ammattilaisia. Doctors. Lääkäreitä. Teachers. Opettajia. Administrators. Tämmöisiä sihteeri-ihmisiä. The list is endless. Ja tämä lista on loputon. We can be a sender. Me voidaan olla lähettäjiä. And senders help people to go. Ja lähettäjäthän on ne, jotka mahdollistaa sen, että toiset voi lähteä. They pray with intercession. He esirukoilevat. And they give a lot of encouragement. Ja he rohkaisevat. And they give maybe finances. Ja he antavat sitä taloudellista tukea myös. And they stick with people through good times and hard times. Ja he pysyvät niiden lähtiöiden vierellä hyvinä ja pahoina aikoina tai vaikeina aikoina. So I've mentioned three so far. We can pray. Kolme mainintaa, että me voidaan rukoilla. We can give. Me voidaan antaa. We can be involved in sending. Me voidaan lähettää. And we can welcome. Ja me voidaan toivottaa tervetulleeksi ja vastaanottaa. Often we cannot go to other nations. Aina ei ole mahdollista, usein ei ole mahdollista, että se että me mentäisiin toisiin kansanryhmiin. But God brings people to our neighborhood. Mut Jumala tuo näitä ihmisiä meidän lähiympäristöömme. Whether you live in a big city, asutpa sä sitten isossa kaupungissa, or a small town, tai pienessä kylässä, there are foreigners all around us. Meidän ympärillä on ulkomaalaisia. We have the chance to share the gospel with someone who maybe have never had access before. Ja meillä on mahdollisuuksia jakaa evankeliumia sellaisten ihmisten kanssa, joille ei koskaan ennen ollut mitään mahdollisuutta siihen. We need to be ready to welcome. Meidän pitää olla valmiina vastaanottamaan näitä ihmisiä. And some of us are called to go. Ja jotkut meistä on kutsuttu menemään, lähtemään. To step out of our comfort zones into an unforeign territory. Jotta me poistutaan siitä meidän mukavuusvyöhykkeeltä ja mennään sinne tuntemattomaan. Just remember as I come to a close. Muista nämä asiat, kun mä olen tässä päättelemässä. That this partnership with God, tämä kumppanuus Jumalan kanssa, is a privilege. On etuoikeus. It's a wonderful fact to be known and loved and chosen by God. On aivan ihmeellistä, että Jumala tuntee meidät, hän rakastaa meidät, hän on valinnut meidät. And for some of us, our love for God has got cold. Ja ehkä meidän joidenkin rakkaus Jumalaa kohtaan on haalennut. And we've forgotten about this partnership. Ja me ollaan unohdettu tämä kumppanuus, miten me tehdään yhteistyötä Jumalan kanssa. And we've lost sight of this privilege to be with God. Ja me ollaan ehkä menetty meidän näkökykymme tähän tätä kumppanuutta kohtaan. Ja kuinka se on etuoikeus meille. Pastor Ken Hemphill quoted this. When you are living in the kingdom, you never get the feeling that you've seen this all before. Pastori Ken Hemphill on sanonut, että kun elät Jumalan valtakunnassa, niin et koskaan koe, että olet nähnyt tämän kaiken jo aiemmin.
I really agree with this. Ja mä todella olen samaa mieltä tämän asian. Because I've been saved for 25 years. Mä olen ollut noin 25 vuotta uskossa. I was privileged to be a mission child in Tanzania. Ja kun mä olin lapsi, niin mä olin lähetyslapsena tuolla Tansaniassa. And early on the Lord was calling me to missions. Ja jo silloin varhaisena aikana Jumala kutsui mua lähetystyöhön. But you heard that it wasn't until later that the Lord sent us out. Mutta se oli vasta myöhemmin, kun Jumala sitten lähetti meidät. But over the years, I've been to many churches. Vuosien varrella mä olen ollut mukana monissa eri seurakunnissa. Many denominations and different styles. Olen nähnyt monia eri tyylejä ja monia eri kirkkokuntia. Churches that have met in very large buildings. Seurakuntia, jotka on kokoontunut hyvin suurissa kirkkorakennuksissa. Churches that meet under a tree. Seurakuntia, jotka kokoontuu puun alla. Sitting on the dust. Ja istuu hiekalla. With no electricity. Ja heillä ei ole mitään sähköä. No media projectors. Ei ole mitään tommosia videotykkejä. Just the Bible and a voice. Heillä on vaan Raamattu ja äänensä. I've seen strong Christians fall away. Ja mä oon nähnyt, kuinka vahvat kristityt luopuu uskostaan. And weak Christians being transformed. Ja kuinka heikot kristityt uudistuu uskossaan. We've seen Christians being real Christians. Ja oon nähnyt sen, kuinka kristityt on ihan todellisia kristittyjä. And Christians not being Christian at all. Ja ihmisiä, jotka kutsuu itseään kristityksi ja he eivät todella ole kristittyjä ollenkaan. And I counted a blessing to be involved in cross-cultural missions. Ja mä olen kokenut, että se on ollut todellinen siunaus, että me ollaan saatu olla mukana maailmanlaajuisessa lähetystyössä. And now at 40 years old. Ja nyt mä oon kohta 40 vuotta. I'm filled with more expectation. Ja mä oon täynnä enemmän intoa ja odotusta. More passion. Ja intohimoa. And more desire to see God's kingdom in my life. Ja halua nähdä Jumalan valtakunta mun elämässä. In my family. Mun perheessäni. In this church. Seurakunnassa. We haven't seen it all yet, people. Kun koska aiemmin. Me ei olla nähty vielä kaikkea. There is much more great things to come. Jumalalla on vielä paljon meille annettavaa. Suuria asioita on vielä tulossa. I'm going to end with one last story. Mä haluan päättää yhdellä kertomuksella vielä. It was Christmas time many years ago in the Aboriginal community. Monta vuotta sitten siellä aboriginaalien yhteisössä, missä asuttiin, oli joulun aika. And I was upset. Ja mä olin pettynyt. I wanted to be in my home country for Christmas. Mä halusin olla mun kotimaassani jouluna. But I was in the Aboriginal community and I was upset. Mutta mä olin siellä aboriginaaliyhteisössä ja mua harmitti. We lived in a very noisy and chaotic community. Me asuttiin yhteisössä, joka oli hyvin äänekäs ja kaoottinen. And our neighbor had many problems. Meidän naapurilla oli hyvin paljon ongelmia. And one night I couldn't sleep. Ja yhtenä yönä mä en pystynyt nukkumaan. And I felt I should pray for that house. Ja mä koin, että mun pitäisi rukoilla ton talon puolesta. But it's like, God, it's quiet. Mutta mä sanoin, Jumala, mutta kun nythän siellä on hiljasta. There's no problems there. Ei siellä ole nyt ongelmia. The next morning he came early to my house. Seuraavana aamuna hyvin aikaisin meidän naapuri tuli mun ovelle. And he lifted his head up. Ja hän nosti hänen päänsä ylös. And I saw the burn marks around his neck. Ja mä näin, miten hän kaulansa ympärillä oli palojäljet. And he said to me. Ja hän sanoi mulle. Why couldn't I not do it? Miksi mä en pystynyt tekemään sitä? Why couldn't I take my life? Miksi mä en pystynyt tappamaan itseäni? I suddenly realized. Ja mä yhtäkkiä ymmärsin. That moment that God compelled me to pray. Että sinä hetkenä, kun Jumala vaati, että mä rukoilen. This man was trying to take his life. Tämä naapurini yritti ottaa omaa henkeään. He said every time he tried, the rope would break. Ja tämä mies sanoi, että joka kerta, kun hän yritti, niin se köysi katkesi. Until he heard like a voice that said, stop it. Kunnes hän kuuli ikään kuin äänen siellä tyhjässä kodissa, joka sanoi, että lopeta. So through the power of prayers, rukouksen voiman kautta, Holy Spirit, pyhä henki, obedience, se kuuliaisuus rukoukselle, and just being there, ja se, että minä vaan olin siellä, God was able to work through us to help someone stay alive. Jumala pystyi toimimaan meidän kuuliaisuuden kautta, jotta sitten tämä ihminen pysyi elossa.
I felt bad that I had been so angry about not being in my home country. Musta tuntui pahalta, koska mä olin ollut niin vihainen siitä, että kun mä en ollut kotimaassani jouluna. But God had a purpose for it. Mutta Jumalalla oli tarkoituksensa sille. So I want to end with this. We've all been given something to do. Ja mä haluan päättää tällä muistuttamalla meitä siitä, että meillä on kaiken annettu jotain tehtäväksemme. Will you make yourself available? Ja teetkö sä itsesi, annatko sä itsesi käyttöön, jos sä olet käytettävissä? In this privilege, great commission that we have. Koska on etuoikeus olla mukana Jumalan missiossa. Let us pray. Rukoillaan yhdessä. Pyhä Jumala, me seistään sun edessä. Ja me katsotaan itteemme ja me ajatellaan, että no mitä mulla on annettavaa. Ja samanaikaisesti meidän sydämessä on se halu ja se palo, että me halutaan Jumala olla mukana siinä, mitä sinä teet maailmassa. Meidän omissa perheissä, meidän naapurustossa, tässä kaupungissa, mutta myös tämän rajojen ulkopuolella. Jumala, mä kiitän siitä, että sä oot meille itse kullekin antanut niin paljon. Ja sä oot antanut meille myös tehtävän. Ja sä kutsut meitä tänään taas nostamaan katsemme pois itsestämme. Ja katsomaan Jumala sinun ja sinun mahdollisuuksiesi. Ja seisomaan Jumala sun edessä sanomaan, että tässä mä oon. Mä oon sun käytettävissä. Miten mä voin olla yhä paremmin mukana Jumala siinä, mitä sinä teet. Jumala, kun me kuullaan tarinoita siitä, että toiset ihmiset on sitoutuneita sun asiallesi, niin me tunnetaan se pisto sydämestä, ollaanko me samanlaisia. Ja kun me kuullaan tarinoita siitä, kuinka ihmiset on oikeassa paikassa oikeaan aikaan, niin me janotaan, että me saataisiin olla samalla tavalla. Ja mä kiitän Jumala siitä, että niitä mahdollisuuksia on. Että sä teet työtäsi meidän kautta. Mä pyydän, että sä avaat meidän sydämet ja silmät näkemään, jotta me voitaisiin pyhäenkin olla herkkiä sun äänelle ja myös nopeita vastaamaan, kun sä meitä kutsut. Anna meidän olla uskollisia pienessä, jotta sä voit meille uskoa paljon enemmän. Mä kiitän Jumala siitä, miten tämä seurakunta on valona tässä kaupungissa ja on myös saavuttamassa paljon kauempana, Jumalan tuottamassa hedelmää, sun valtakunnassa etenee tämän seurakunnan kautta, tämän seurakunnan työn kautta. Mutta mä pyydän Jumala semmoista tuoretta ilmestystä niin kuin jokaiselle seurakuntalle siitä heidän oman roolinsa tärkeydestä. Ja myös semmoista tuoretta intoa siihen, että Jumala, tässä me nyt ollaan. Ja anna anteeksi, että me ollaan väsytty tai meidän näkökyky on vaan sumentunut. Jumala, kutsu sä meitä uudelleen. Varusta sä meitä. Ja Pyhä Henki, voitele ja täytä meidät. Jotta sä saisit tulla, Jumala, oikeasti korotetuksi ja kunnioitetuksi, palvotuksi kaikkia maailmassa. Ja mä pyydän Jumala, että kun me täältä poistutaan, niin sä jatkasit sun puhetta meille itse kullekin. Että mikä tässä on tässä illassa? Että ei olisi vaan, että katsotaan, mitä Haijamit tekee. Vai Jumala, mikä on tässä semmoista, mitä sinä haluat meille itse kullekin jättää sydämelle? Se yksi ajatus tästä, se yksi puhe, mitä sä haluat meille niin kuin terottaa sinne meidän mieliin ja sydämiin. Niin, että meidän elämä jotenkin muuttuisi tämän päivän jälkeen sun voimassa ja siitä tahdosta. Koska sinä annat meille sen halun tehdä hyvää ja olla mukana siinä, mitä sä teet. Jumala, me rakastetaan sua ja me pyydetään, että me oltaisiin arvollisia sille, että sä voit jakaa sun unelmia ja sun sydäntä meille. Kiitos Jumala sun uskollisuudesta ja hyvyydestä ja sun rakkaudesta, siitä armosta ja anteeksiannosta, mitä me ollaan saatu kokea. Ja anna meidän olla niitä, jotka jakaa sitä eteenpäin. Ole Jumala ylistetty meidän elämän kautta. Aamen. Just before I left Ghana. Just ennen kuin mä lähdin Ghanasta. My Ghanaian friend made this for me. Meidän ghanalaiset ystävät tekivät tämän puvun minulle. I don't normally wear clothes like this. Mä en yleensä pidä tämmöisiä vaatteita. But he said to me. Mutta mun ystäväni sanoi mulle. Don't forget us. Älä unohda meitä.
Wherever you share. Missä tahansa saat jakamassa. Please wear this. Pidä tätä pukua yllä. What I made for you. Koska mä oon tehnyt tän sinulle. Most of the Ghanaian clothes are very colorful. Yleensä Ghanaiset vaatteet on hyvin värikkäitä. Pink, orange, purple, no, everywhere. Pinkkejä, oransseja, kaikkia värejä. So I was very relieved that it's just... Mä olin hyvin helpottanut, että tämä on yksivärinen sininen. Just blue. So as you see this, remember to keep praying. Eli kun te katsotte minua, näette tämän puvun, niin olkoon tämä muistutus teille, että rukoilkaa niiden ihmisten puolesta, kenen kanssa me ollaan Ghanassa työtä tehty. Kiitos. Kiitos. Kiitos Peter ja Tiina-Mari. Todella rohkaisevista eväistä, mitä saimme tässä kuulla. Siunataan vielä yhdessä Herran siunauksella Haihamin perhettä tässä, niin jos voidaan kaikki vaikka nousta seisomaan oikein ja siunataan Herran siunauksella tässä. Herra siunatkoon teitä ja varjelkoon teitä. Herra kirkastakoon kasvonsa teille ja olkoon teille armollinen. Herra kääntäköön kasvonsa teidän puoleenne ja antakoon teille rauhan, Isän ja Pojan ja Pyhän Hengen nimeen. Aamen. Ja sitten laulamme vielä loppulaulun 442 hengellisestä laulukirjasta, taas Armovirta Jumalan, 442. Ja tähän lauluun päättelemme sitten tilaisuuden. Paikalla oleville ihmisille on kahvitus, mutta te, jotka netin kautta katsotte, niin joudutte kahvittaa itse itsenne. Siunausta kaikille.